Akvaariolinnan lajiesittelyssä siniharjarapu. Kuten lajin tieteellinen nimi Atya cabonensis viittaa, laji on alkujaan kotoisin Gabonista, Länsi-Afrikasta. Sen sijaan suomenkielinen nimi siniharjarapu voi hieman hämätä, sillä lajista on useita värejä. Rapu voi olla harmahtava tai lähes valkea, tai se voi olla kaikkea vaalean sinisestä tumman siniseen ja punaruskeaankin. Lisäksi väri muuttuu rapun kasvaessa, ja se voi muuttua jokaisen kuorenvaihdon jälkeen. Lajin luonnonoloja ei ole dokumentoitu kovin hyvin, mutta se tiedetään, että siniharjarapu suosii elinalueenaan rehevästi mangrovea kasvavia jokia. Se piileksii veteen ulottuvien juurien, oksien ja lahoavan orgaanisen aineen seassa. Veteen putoavat mangrovepuiden lehdet tarjoavat luonnossa tärkeän ravintolähteen ravuille. Lehtien hajotessa veteen niistä vapautuu suuri määrä ravinteita ja kasviplanktonia, jota ravut siivilöivät ruuakseen. Lisäksi maatuva aines toimii oivallisena piilopaikkana ravuille. Harjaravulle tyypilliseen tapaan tälläkään lajilla ei ole saksia. Saksien tilalla ravulla on harjakset, joilla se siivilöi ruokaa ohivirtaavasta vedestä. Tästä syystä laji kaipaa akvaarionsa kohtuullisen voimakkaan suodatuksen, sillä seisovassa vedessä sen ruokailu on huomattavasti vaikeampaa, ellei mahdotonta. Tasapainoisesti toimivassa akvaariossa on periaatteessa aina rapujen ruuaksi sopivia mikroorganismeja, mutta ravuille on siitä huolimatta syytä tarjota akvaariokalojen poikasruokia ja muita jauhomaisia ruokia. Kotiuduttuaan siniharjarapu on kohtuullisen helppohoitoinen. Altaakseen rapu kaipaa vähintään 60 senttiä leveän, eli noin 70-litraisen akvaarion. Veden lämpötilana 22-28 astetta, pH 6-8, mieluiten 7 paikkeilla. Rapu kaipaa piilopaikkoja, kuten luolia ja juurakoita. Kun ravulla on reilusti erilaisia piilopaikkoja, se tuntee olonsa turvalliseksi ja on esilläkin enemmän. Siniharjarapu voi olla kohtuullisen pitkäikäinen. Tyypillisesti se elää 3-5-vuotiaaksi, mutta jopa 12 vuotta on mahdollista. Luonteeltaan siniharjarapu on rauhallinen. Sen voi majoittaa samaan akvaarioon hyvin erilaisten kalojen ja selkärangattomien kanssa, sillä se ei hätyttele muita. Laji jättää kasvitkin rauhaan. Se viihtyy ryhmässä, joten rapuja voi hankkia ainakin 4 samaan altaaseen. Siniharjarapu uusii kasvaessaan kuorensa, ei siis tarvitse hämmästyä, jos altaan pohjalta löytyy kuorenpalasia. Uutta kuorta kasvattaakseen rapu kaipaa kalsiumia ja kitiiniä. Ravuille on tästä syystä hyvä tarjota kitiiniä sisältäviä ruokia läpi niiden elämän. Lajin koiraat voivat kasvaa 12 senttisiksi, naaraat jäävät usein noin 8 sentin pituiseksi. Sukupuolet erottaa vertailemalla koon lisäksi rapujen etujalkoja. Naarailla kaikki jalat ovat suunnilleen samankokoisia, koirailla etujalat ovat paksummat kuin muut jalat. Siniharjarapu on makean veden rapulaji, mutta onnistuneeseen kasvatukseen kaivataan murtovettä. Rapunaaras kyllä tulee kantavaksi makeassa vedessä, sen voi nähdä kantavan munia vatsapuolellaan. Mutta kehittyäkseen pikkuravuiksi munat kaipaavat murtovettä. Munien määrä voi olla useita satoja. Tervetuloa akvaariolinnan kuulemaan lisää tästäkin veikeästä otuksesta.